Kaikki alkoi 2008 Säästöpankin rannasta, kun mä kävelin ensimmäistä kertaa sisään Kallion kiinteistömaailman ovista. Ja silloin miettiessäni, missä tätä työtä haluan tehdä, niin oikeastaan ei ollut kuin yksi vaihtoehto. Melkein joka päivä töissä tulee mieleen hauskoja muistoja vuosien varrelta. Ja onhan se hienoa, kun on saanut täällä Skidin itse kasvaa, nykyisin asua ja sekä vielä tehdä töitä. Kun historia on jo yli 30 vuoden takaa, niin kyllä sitä melko paljon osaa kertoa alueesta, taloista ja historiasta. Menneet 10 vuotta on ollut ihan huikeita ja uskon, että seuraavat 10 vuotta tulee olemaan vähintään samanlaisia.